Tervehdys taas lapsukaiset. Tänään meillä on täällä taas mahtavaa tarinavideo kerrottavaksi, mutta tää on vähän erilainen tarinavideo, koska mä en, mä, niin kun, mä olin se päähenkilö, jolle tää tapahtui, mutta mä en itse muista niin koko jutusta melkein mitään. Et tää tarina perustuu siihen, mitä lääkärit sano, mitä opettajat sano, mitä mun kaverit sano, mitä oma kannassa lukee ja näin edespäin. Tää on tarina siitä, kun meitsi tönästi vittu ojaa ja Sain jonkun vitun kohtauksen ja... Öö, joo, heräsin sairaalasta. Se oli tosi mielenkiintoista. Ja tosiaan, meiltä on tulossa musiikkivideo tälle kanavalle. Valitettavasti me joudutaan venaan, että se biisi hy hyväksytään Spotifyhin eka. Ja sitten me joudutaan venaamaan, että se biitin tekijä antaa mulle oikeudet kaupallistaa ton videon. Kun me ollaan ostettu niin kuin siihen biittiin ne oikeudet, mutta kun siinä on tekijän oikeudet, niin sit joutuu venaan, että... YouTuben copyright-systeemi on silleen, että te ootte ostanut tän, ok. Tai no, se aija, niinku, se hyväksyy sen, että ah, aa, teillä on täällä tää kuitin numero, niin joo, no, saatte vittu kaupallistaa sen, kun maksoitte siitä. Mutta mä annan teille yhden pikku niin tässä on yksi frame siitä videosta. Toista pystytte varmaan päättelemään, että se on ihan vitu hyvä video. Oikeesti tosi hyvä biisi tulossa. Mutta anyways, tää tapahtui siis 16.9. Mulla on tossa takana toi omakanta selitys mikähän vuosi se on sit ollut, mä olin 14, eli se oli 2016. Joo, se oli 2016. Sittenkin on kyllä jo hetki, mitä helvettiä. Oli nyt mitä helvettiä, mä olin yläasteella 2016. Miettikää sitä. Joten tosiaan, meillä oli koulussa semmonen liikuntapäivä. Ja me mentiin sen mettäalueelle, siellä on semmonen laskettelukeskus Valkeakoskella. Monet saattaa tietää, että mikähän sen nimi on. Korkea kyllä. Monet saattaa tietää valkea koskella korkea ja korkea metsän ja pururadat. No, anyways, me oltiin niin kuin, oltu siellä metässä. Siellä oli joku kävelkää lenkkejä, pojat, tier juttuja. Mun mielestä siellä oli tyyliin jotain eri semmosia pisteitä, missä tehtiin jotain liikuntajuttuja. Epäironisesti siis, mä en muista y niin kuin kauheasti mitään. Mä muistan niinku sen, että me mentiin sinne ja sitten sen, että me tehtiin siellä metässä jotain, mutta siitä eteenpäin ei ole niinku mitään muistikuvaa. Mutta mitä ilmeisesti oli käynyt, siellä oli semmonen mun hyvä kaveri nimeltä Eki. Häntä kutsuttiin Ekiksi. Joten mä kutsun häntä ekiksi myös tässä. Ja tosiaan, meillä oli ollut sit semmoset meihemit ekin kanssa, että me oltiin tiekkö tönitty toisiamme Mä semmoista yläastepojat paskaa, että ei se on niin kuin, semmonen kokonainen tappelu tai semmoinen, vaan vähän semmoista, että mennä hoho, vittu ei, ja hoho, vittuun tästä. Ja tosiaan mä olin tönässy ensin ekiä, ja sitten eki oli tönässy mua takaisin. Mutta se oli tönässy mua niin kovaa, että mä olin niin kuin, kaatunut ojaan, lentänyt sinne niin. Ja sitten mä olin, tiedättekö, multa oli mennyt taju, ja sitten mä olin ruvennut vaan sätkiin siinä maassa, että oli semmonen niin epilepsiakohtaus, Settiä. No kuitenkin ilmeisesti se kesti 1-2 minuuttia se niin kuin sätkiminen ja tajuttomuus, sitten mä olin tullut mun tajuihin ja äh, sinne tuli ambulanssi paikalle. Mä melkein pääsin Mediheliin, sinne oli Medihelikin tulossa, mutta ambulanssi sen ensimmäisenä paikalle. Sitten mä olin ollut tosi sekava siellä ambulanssissa, että ne oli ottanut mut kyytiin, mä en ollut tiennyt mun omaa nimeä, mä en ollut tiennyt missä mä oon, ja sitten mä olin vaan niinku taistellut täysillä voimilla niitä vastaan. Et se on hyvä tietää, että jos mult menee taju ja niinku käy tolleen huonosti, niin mä silti tappelen vastaan niin hyvin kuin mä pystyn. Tässä lukee, että ne on antanut mulle ambulanssissa midatsolaamia. Mikä vittu se on? Midatsolam hammel Injektioneste on lyhytvaikutteinen, unta antava lääke, joka on tarkoitettu käytettäväksi seuraavasti. Kevyen tai kohtalaiseen sedaatioon potilan tajunta säilyy. Ennen diagnostisia tai terapeuttisia toimenpiteitä sekä niiden aikana, paikallispuudutuksessa tai ilman. Se on semmoinen niin kuin lääke, äh, semmoinen rauhoittava lääke, tai semmoinen niin kuin, tavallaan unilääke, mutta sä et nukahda siihen. Ainakin sen perusteella, mitä tämä niin ensimmäinen kaksi lausetta lukee, tai jatkuu ihan vitun pitkälle. No mutta anyways, siitä on sitten piikitetty siellä mulle. Se on saanut vähän midat piikkiä perseeseen, ja sitten se on kolmas sekavuus väistynyt, päänsärkyä on ollut, ja ei pahoinvointia. Neurologinen status normaali. Joo, tosta en Tosta en sanoissa, mä en tiedä onks mulla ihan normaali neurologinen status, mutta kuitenkin. Sitten niin kun, seuraava asia, mitä mä muistan, oli se, että mä olin niin kun, ollut jo tajuissani ja mä olin ollut jo hereillä ja tehnyt asioita, mutta mä olin niin kun, siellä sairaalan sängyssä ja sit siellä oli mun opettaja paikalla. Se on tosi outoa, koska niin kun, luulisin, että mä muistaisin kaikki asiat siitä eteenpäin, kun mä tulin takaisin mun tajuihin, mutta niin kun, se filmi on vaan pätkässy että mä oon niin kun sit siellä sairaalassa jossain vaiheessa alkanut taas muistaa asioita. Ja toi on tosi outoa, koska toi on niin kun ainoa kerta mun elämässä, kun multa on niin kun mennyt muisti. Et mä en esimerkiksi ole ikinä ollut niin kännissä, että mä en muistaisi siitä illasta mitään. Se on tosi outoa, kun ei muista mitään siitä, missä on ollut. Tää lukee, että päätä ei särjä. Ei, ei pahoinvointia, päätä ei särje, mutta se nyt oli vittu kusetusta. Oli yksi pahimmista päänsäryistä ikinä, mutta tota... Öö, mä sanoin niille, että ei satu päähän, että mä pääsisin himaan nukkumaan. Ja sit mä muistan sen, tietteeks että siellä sairaalassa mut vietiin niin kuin johonkin aivoskannaukseen tai johonkin tommoseen. Niin mä en saanut itse kävellä sinne, mut piti pistää pyörätuoliin ja työntää sinne. Ja se oli ihan, ihan vitun perseestä. Siis yksi pahimmista päänsäryistä, mitä mulla on ikinä ollut... Ainoa pahempi päänsärky, mitä mä muistan, oli kun mä eskaris heitettiin sellaisella vitun isolla jääkököllä päähän. Sitten mä muistan, niin kun, valon kattominen sattui vielä enemmän, liikkuminen sattui vielä enemmän ja sit kaikki äänet sattui enemmän. Sitten mä muistan, mä siellä oli semmonen, niin kun, kun, päiväkodissa on semmonen, tai eskaris on semmonen, että nukutaan päiväunet, niin äh, siellä päiväunisalissa mä valitin sille niinku naiselle, joka lukee siellä semmoista iltasatoa, että joo, että toi sun niin kuin, puhe sattuu mua mä päähän, mä, niinku, että kaikki äänet vaan sattuu ihan vitusti päähän, ja sit se oli silleen, että joo, meet tonne kaksi metriä kauemmaksi. Mitään muuta niinku, mitään muuta korjausta tilanteelle ei tehty, ei pistetty eri huoneeseen, missä olisi hiljasta, missä olisi pimeetä, en mä voisin niinku, että sattuis vähemmän, että voisin olla siellä makuulta tai mitään, ei se oli vaan, joo, meet tonne kaksi metriä kauemmaksi. Ihan niinku se niinku, vaimentais ne äänet, mitä siellä on. Toi on tosi outo juttu. Tosi, tosi outo juttu. Ja tässä kaikista mielenkiintoisinta oli se, että ne lääkärit ei löytänyt musta niinku mitään semmoista jälkeä, tai siinä ei ollut niinku mitään syytä, miksi multa meni taju. Et mulle ei siis jäänyt edes mustelmaa siitä, kun uh, mä olin törmännyt sinne ojaan, ja luulis, että jos lyö pään niin kovaa, että sult menee taju, niin siitä jäisi joku jälki. mut ei tosiaan jäänyt mitään jälkeen ja niin kun, ei pystytty sanoon, että miksi se taju oli lähtenyt, miksi oli tullut kouristuskohtaus ja niin kun, ei ollut mitään tietoa. Sitten kun mua tutkittiin, niin pystyin tietekste seisoon yhdellä jalalla ja kaikkea tommosta, mitä ne nyt sitten testas? sitten mä muistan, multa poliisit kyseli, tai kyseli mun mutsilta, että halutaanko me nostaa syytteitä sitä ekiä vastaan, kun se tönäs mut sinne ojaan, mutta en nyt tietenkään nostettu siitä syytteitä, koska se olisi ihan hyvin voinut olla mä, joka tönää sen ekin sinne ojaan, ja sitten se eki on siellä sairaalassa, Et ei tossa on niin kuin, ei siinä ollut kukaan, ei se nyt niinku se äijä halunnut varmaan, että mä vittu menetän tajunnan ja joudun sairaalaan. Se ei ollut sen Niinku perimmäinen tarkoitus. Me oltiin vain 14-vuotiaita poikia, jotka vähän siellä perseilee liikuntapäivänä ulkona. Toinen juttu, mikä on muuten jännää. Tässä lukee, että silloin kun mä olin 14, mä oon ollut 161 senttiä pitkä ja painon 47 kiloa, niin vittu, mulle on, tullut, mulle on tullut 16 senttiä pituutta lisää, mutta painon on ollut vain 3 kiloa. Tosi tosi outoa. Tossa on tommonen tarina, kun meitsiltä meni taju. Ei vieläkään mitään ajoa, miksi noin kävi, mutta niin siinä kävi. Ei mulla tässä muuta, että jos juuri sinua tykätytyttää, niin tykkää videosta. Jos tila tututtaa, niin tilaa kanava ja tota, kerro kommenteissa, jos sulle on vienyt jotain tämmöstä samanlaista. Et mä luen aina kaikki kommentit, kunhan se ei mene sinne vitun spämmiboksiin, koska jos totta puhutaan se spämmiboksi, se on täynnä niitä pornobotteja, se on täynnä niinku jotain, että joku on kommentoinut vaan jotain tosi rasistista, joku yhden sanan tai jotain, niin mä en oikeasti jaksa lukea sitä läpi. Että siellä on vaan niitä jotain bottien linkkejä ja tommosta, ja niitä on ihan jäätävästi. Te voitte kuvitella, kuinka paljon boteilta tulee kommentteja, mutta kunhan se päätyy sinne niinku julkisiin kommentteihin, niin mä kyllä luen sen sitten. Mut joo, hei hei!